Anteeksi. Joku mies. Kaunis mies. Oot saavuttanut kaiken, mitä on haluttu. Ihan oikeesti. Vaaka on sulle merkityksellinen. Tuonut vaurautta. Äiti ja isi on ylpeitä. Mitä se sulle kuuluu? Ootko sä onnellinen? Kukaan ei ole pitkään aikaa kysynyt multa. Haluaisitko sä olla? Greta Horsmola. Hei, Sakari Koskinen. Mä tiedän, kuka tappoi Arto Larvisen. Kuka? Marko Fatkrasniki. Onko Jasmin Heino ollut teidän asiakkaana? Mikä tilanne? Vauva katosi osastolta puoli tuntia sitten. Meillä on syytä olettaa, että Jasmin ja vauva on edelleen sairaalan tiloissa. Viimeinen havainto Jasminista on, kun hän poistuu keskososastolta. Moi, mä oon Iiris. Sitten kun matkailukärpäne puras, niin se oikein haukkas. Kävin vuoden aikana kaikissa maailman maissa. Paitsi Ruotsissa. Mihin sä meet? Mulla on asunto. Mä sain töitä, mä en tarvitse tätä enää. Sirpa. Haloo? Haloo? Isä. Isä, älä soita tänne enää.